ja pässinkin. Ne on niistä keritty. Ne on niistä keritty, jos on keritty, jos on keritty, eli joudettu. La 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 la, paset on lankaa. La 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 la, paset on lankaa ja sukatkin. Ja ne voi ostaa taikka kutuokin. La la lankaa, la paset on lankaa. La la lankaa, la paset on. La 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 la, paset on lankaa. La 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 la, paset on lankaa ja kithatkin. Ne on sisältä villaa, ne on sisältä villaa vaikka nahkaakin. Ja tosi käytetty. Tästä ihan pikkasen eri rytmiä tuossa kyllä, sit kun tulee se biisi. Mulla on enemmän kahdeksasosin tuolla tanta edestakaisin. Mut jotta nyt ekaksi oppii tän voimasoinnun, niin vois ottaa tämmösiä perussykettä. Aloitan sen nyt tosta viidenneltä kielellä, kolmannelta nauhalta, siinähän on se C. Ja sit mä laitan seuraavalle kielelle viidennelle nauhalle mun sormet. Näin. Ja siis joo, noin kaksi ääntä tarvitaan. Tää on C tässä kohdassa. Tossa se on D, E, F, G. Sama ote. Joka paikassa, tosi kätevä. C, F ja G. Se menee koko ajan samalla lailla. Näin, joo, että siinä oli C, G. Toisinpäin. C, F ja G. Noin. Ja sitten F on sillä lailla, että tuosta eka välistä tokakieleltä painetaan ekasormella ja sitten neloskieleltä tokasormella tokavälistä. Siinä on se F. Tai kaksi vaan. Näin, koittaa saada vaihdettua ne vaan. Tosta kohdasta, sit tuolta ja sit tosta. Kokeillaan tämmösiä. Kaikkeista helpoisin on tää. Tällainen rytmi. Käsillä. Sitä voi soittaa. Sitten mä ajattelin, että siihen sopisi nää klaveeseillakin tää meidän klavekomppi, mut toisinpäin. Että se alkaisi niinku ja sitten vastuisi. Voisi ottaa toisinpäin. Tollain.
Aina voi ottaa marakassin. Oi mikki vähän lujaa, niin mä laitoin sen tuonne kauan. Jep. Siinähän ne nyt oli. Siinä oli tietysti aika monta. Nyt kun vähän kaikki soittimia siinä, bändisoittimia oli mukana, niin... Mut se C löytyy siitä toiseksi paksuimmat kielet kolmannesta välistä ja sen lisäksi tarvitaan sitten F ja G. Ja F on paksuimman kielellä eka välis ja G kolmannella, kolmannessa välissä siinä paksuimman kielellä. Niin se on aika helppo kyllä siitä saada. Tulee C, F ja sitten G:tä tulee tuplamäärä. Tuolta pohjalta. Et tota noin, ja ukulelella niin muistatte varmaan ne soinut jo sieltä aika kivasti. Ei muuta kuin menoksi.